kaikki ihmiset maailmassa käyttäisi sen talentin, mitä ne on saanut, niin se hyödyntää. Mutta tämä kyllä niin paljon parempi paikka. No se vaan käy niin, että tuota niin liian moni ihminen, niin kuin Raamattu puhuu siitä, että kun joku saa talentin, niin sen, se hauttaa sen hiekkaan. Ei käytä sitä. Tekee sen työtä paremmin. Kannattavuus nousee siinä. Se on näissäkin hommissa, näissä, minkä takia mulla on tämä niin paljon kannattavampaa kuin jollakin muulla, niin, tuota, niin se johtuu kyllä siitä, että niin, kun minä olen sitä itse tekemässä, niin mä ajattelen aina, että mä pidän koneita, vaikka ne, jos joku uskoo niitä, niin kyllä pitää olla tosissaan niin herkkä uskoneen. Paitoja.
kesällä on se, että kun se tietysti kävelee sitä männiköstä läpi, niin tuota, se tietää tarkalleen paljon, kun sitä saa kuutioita. Ja ei saa mitkaa, eikä tuota, matkutikunta käydä ja muuta. Se vaan kävelee ja katsoo ja se tietää, että paljon sitä lähtee minkälaista puhutaan. Kyllä erikoinen taas. Tää on seisottu, että se on huomattu tuossa. Mulla on pelipoka vesenkä. Se saa aika tarvitsen jo tuloksia, mutta sillä menee aikaa, kun se tulee mittailee ja laskeskelemaan. Ja ei ole mitään, kun käveli ohi, niin sanoo ne lukemaan suoraan. Taitulla aika paljon tuolla, kun ne ottiin aikaisemmin näitä vettiä pystyyn. Möi niitä sitten niin tuolta. Möi sitten niin tuolta. Niitä on ulkomaallekin tämän puutavaraan. Se oli kyllä kohtasimin. Ei monet tiedä, että jollakin on joku talentti, mitä ei käy vähin. Näiksikö se talenttia, mutta ei saattaa olla, koska se tuntuu silleen, ettei ole mitään merkitystä tai koossa. Ja kannattaisi kun alkuun vaan aina kehittää, jos kannattaa olla niin paljon hyötyä. Se on kyllä tuota, ikinä tuota, vaikka se tuntuu, että joku asia, se on ihan hyödytön asia. Niin tuota, kun jonkun hommaa on osaa, niin ei pysty aikaa taloudellisella puolella niin mitenkään hyödyttää. Sitä ei koskaan tiedä. Ihminen on tarpeeksi perikin altamatoja. Jos kaikki ihmiset maailmassa käyttää sellaisen talentin, mitä ne on saanut, niin hyödyntää. Voisi olla kyllä niin paljon parempi paikka. No se vaan käy niin, että tuota niin liian moni ihminen, niin se niin kuin Raamattu puhuu siitä, että kun puhutaan talentin, niin se auttaa siihen hiekkaan. Ja, se ei käytä sitä. Raamattu kertoo, että Jumala vihaa sitä, että se ei käytä sitä. Hän on antanut, se käytä. Silloin se on ihminen parhaimmillaan ja se hoitaa se homma ja se keski
siihen tehtävään. Sitten se työnantajallekin niin se on semmoinen voimavara. Työnantajien pitäisi aina sen muistaa, että, kun, että niin ei pitäisi yrittää, kun työntekijää käyttää. Niin kuin, ne on vähän niin kuin orja-asemassa, että ne, se maalivuoksi pitää se tuottaa. Niin ajatella silleen tavalla. Pitää niin ajatella, että kun että tuota, niin pitää se jakkaa se voittaa niin jollakin tavalla tasaa, että se työntekijä ymmärtää sen, että tuota, sillä on sillä yrittäjällä kanssa, että se ajattelee hänenkin asioita. Että se niin kuin tuntuu olla samaa perhettä, niin tuota, ja semmoinen bisnes se jatkuu sitten kauan aikaa. Ja tervettä kaikki puoliin. Tuota, minä olen kyllä sen, kun olen velipoika, kun minä olen pitänyt tulla töissä, niin olen ensi kesänäkin jotain töihin, niin ei sen tarvitse motkottaa kyllä, että tuota, se saa liian vähän palakkaa. Se on varmaan tarvitse, eikä se tule tyytyväisyyteen. Minä en maksaa sen palakkaa, että kun se on varmaan se tyytyväinen siihen. Mielessä sille, että mä riittäisin jotakin kenttä ihmistä millään tavalla. Tuota, sillä ei ole niinku mitään, niinku, siinä mitään järkeä. Se on niinku, lyhyellä ja pitkällä juoksulla, niin se on järjetöntä maailmaa. Ja melkein on niinku, semmonen yrityskin, niin se niin olisi järkevää ehkä ne niin itoittaa nämä työntekijät, että ne saisi joku tietyn määrän osa yhtiön osakkeita. Että ne olisi niin siinä mukana siinä jutussa. Se on parempi kuin se, että joku tulot palakkio. Niin se on parempi, että täällä on osakkeita ja sitten kun ne osakkeista sitten, niin jos se tuottaa se yhtiö, niin sä saat sitten sieltä osinkoja. Niin se on niin kuin ihan eri asia. Ja se panna jollakin tavalla, kun se ihminen tuntee itse kanssa yrittäjäksi siinä osittain, niin se niin kuin tekee sen työtä paremmin. Kannattavuus nousee siinä. Se on näissäkin hommissa, näissä, minkä takia mulla on tämä niin paljon kannattavampaa kuin jollakin muulla, niin se johtuu kyllä siitä, että niin, kun minä olen itse tekemässä, niin mä ajattelen aina, että mä pidän koneita, vaikka neille annan vauhtia kyllä, että jotkut sanoo, että mä niin kuin rikon niitä, mutta mä niin kuin yritän niitä ottaa sen näistä konneita ei tarvitse silleen sääliä muuten, että tuota, ne ei ole ihmisiä. Mutta sitten ne yrittää, että ne niin kovalla vauhdilla tehdä töitä, että millä epäillä, että ne pysyy kunnossa. Että tuota, niin, vaikka mullakin tätä remonttia tulee, mutta tuota, niin, ei sitä niin paljon tuvetta. Että tuota, ja sitten se siihen tehtyyn työmäärään nähden, niin tämmöistä remonttia ei sitä nyt niin mahdottomasti ole. Vaikka se välillä näyttääkin, että se työmäärä, mitä hänellä on tehty, niin on niin iso. Että semmoinen vähän niin kuin tavallaan optinen aara. Näissä talousasioissa niin nämä mietin kyllä hyvin tarkkaan. Tuota, niin, jos joku siellä nauriskelee, niin kyllä taitaa väärälle miehelle nauriskella. Tuota, minä olen niin, näitä ihan oikeasti taloustieteen lukenutkin jonkun verran. Mutta ymmärrän niiden päälle kyllä, että ja monen muunkin asian päälle. Minä olen niin paljon kirjoja lukenut, että kukaan ei oikein käsitäkään. Ja ymmärtänyt vielä, mitä olen lukenut. Että minä en ole niin kuin, niin ja sitten kun mulla on semmoinen talentti, että mä en pysty lukemaan
lukemaan tuota kaksta ihan niin kuin herkästi kahta riviä yhtä aikaa. Mutta tuota niin, semmoinen höpökirja, niin semmoinen romaani, jopa kolmia riviä yhtä aikaa. Se on semmoinen nopea se lukeminen. Se voi lukia päivässä semmoinen yli 800 sivua. Sitten kun jotakin tuommoista tärkeämpää lukemista, niin se pitää niinku ajatuksen kanssa, että siinä menee aikaa. Niin kun tuota Raamattua mä luen, niin sitten sitä ihmettelee ja tarkastelee sitä ja vertailee vähän niinku muihinkin kirjoihin, historian kirjoihin, niin sehän on aikaa viettää olla. Ei montaa sivua päivässä lueta. Tietynlainen tekninen kirja, jossa on paljon ohjeita ja muuta, niin se on tosi hieno lukia. Ja ymmärtää vielä. Pitää aina muistaa ymmärtää se, mitä lukee. Mutta jos ei ymmärrä, niin tuota, silloin pitää jaastaa vauhtia. Lukeminen on siinä mielessä hyvä harrastus, että kun ihan oikein niin avartaa maailmaa ja sitten kun ristiin lukee, niin sanotusti ottaa tuota eri lähteistä ja sitten vertailee niitä niin keskenään niitä tietoja, niin silloin sitä niin kuin pystyy niin kuin, sanotaanko aika lähellä pitää lukijaa tietoa. Tämä valtamedia-homma, niin tosiaan tämä uutisointi, niin sehän on, sitä nyt ei, se on niin, niin läpikuultavaa jo nyt se, mitä ne siellä kertoo, se agenda, niin se, kun, jos joku uskoo niitä, niin siellä pitää olla tosissaan niin herkkä uskonen. Sehän on totuutta ja valetta, kun se sekaisin sekoitetaan, niin se on se hankali huomata, että tuota, semmoinen puhas valehtelu, niin sitähän jää heti kiinni, että tuota, sitten sekoitetaan niitä molempia, niin tuota, sitten se onkin jo hankalampi juttu. Että tuota, ja tälleenhän sitä tapahtuu. Että tuota. Me tullaan vielä näkemään näitä tästä omaa Suomen historiasta, kun se jossakin vaiheessa, kun ne päästään on Tiitisen listan aukaisemaan ja tuota, näkemään, että mitä täällä on tapahtunut täällä Suomessa. Kyllä niin kuin historian kirjoitukset menee melko lailla uusiksi. Että tuota, ihmiset huomaa, että tuota, nyt meitä on niin kuin asutettu kypällä. Löytyy kaikkia semmoista, että niin en tiedä pystyykö ne kun kauan ne pystyy niitä sallaamaan. Kyllähän se, jostakin 50 vuotta niitä, mutta sitten niitä voidaan jatkaa kyllä. Kyllähän se tuota päättävä eliitti niin pystyy niinku määräämään niitä asioita ja tuota, vaikka ne ei jos lain mukaan pitäisikin tulla niin julkisesti, niin tuota, ei ne välttämättä niin käy. Ja kun vaan salasiksi julistetaan joku asia, niin tuota, on sitten salasia. Tuota, ei muistakaa nyt joka ihminen. Sen verran ainakin, että tuota, kyllä teille niinku ihan oikeesti on valeiltu niin paljon elämänne aikana, että te ette tajuakaan. Moni ihminen tuuttuu varmasti, kun ne jossakin vaiheessa kun ne selviää, että joku on, että nyt tahtoo tippua tuo kypärä päästä. Mutta mä oikein asun, on se on.